Täältä näyttää Marian kuonavesi. Aikaa on mennyt hetken ja tarkalleen itse asiassa 7 minuuttia. Ja näytän nyt teille, mitä tapahtuu, kun jalat nostetaan pois täältä vedestä. Ensin näytän vähän lähempää. Näette tuon pienen kuplimisen, mitä siellä tapahtuu. Eli koko ajan kone on aktiivisesti käynnissä ja sähkö kulkee ja ionit liikkuu mun kehossa ja tulee jalkapohjien kautta sitten kuonaa ja muuta ulos. Monesti epäillään sitä, että tämä on ihan humpuukia ja nämä hommat tapahtuu, vaikka siellä ei jalkoja olisikaan. Se ei pidä kuitenkaan paikkansa. Silloin kun homma on toiminnassa, niin keskimmäinen lukema A-kirjain tarkoittaa milliampeereja, eli se määrä sähköä, mikä mun elimistössä kulkee nyt tällä hetkellä. Volttimäärä 15,9. Tasaisesti ranteessa oleva volttimäärä. Nyt jos mä nostan täältä varovasti jalkani ylös, mielellään niin, että vati ei kaadu. Kone naksuu sen merkiksi, että sähkön kulku keskeytyy. Ja niin kuin näette, mitään ei tapahdu. Ei kupli yhtään. Ja siellä on lukemat nollissa. Sitten tehdään toisinpäin. Laitetaan vastakappaleet takaisin. Ja katsotaan, miltä näyttää sitten. Ja niin kuin näette, heti alkaa taas kuplimaan. Eli jalkojen todellakin täytyy olla siellä vedessä, että se reaktio tapahtuu kehossa, mikä tässä on tarkoituksena. Saada ionit liikkeelle kehossa ja sitä kautta puhdistumista aikaiseksi. Missään nimessä kaikki värjäytymä ei tule kehosta. Laite aiheuttaa sähkön ja suolan ja koko ton elektrolyysilaitteen yhdistelmä tekee sinne kyllä väriä. Niin kuin näette, nyt siellä on taas lukemat niin kuin pitää. Vähän lisää suolaa tarvii vaan lisätä tuonne veteen. Mutta joo, tämmönen tiedoksi kaikille epäilijöille. Vaikka tämä tuntuu uskomattomalta, niin kyllä se vaan silti toimii. Kaikkia ei voi aina ihan ymmärtää eikä selittääkään niin, että jokainen sen tajuaisi, mutta se apu, mitä itsekin tästä on saanut ja mitä on pystynyt monille asiakkaille tarjoamaan, niin se on kyllä niin huimaa, että epäilkööt epäilijät ja tässä kuitenkin pieni tämmöinen demonstraatio asiasta. Heippa!